My name is Sofi Oksanen and I stand with my Belarusian colleagues. Stay strong. Mä oon Palefacein räppäri ja runoilija ja mä seison mun valkovenäläisten kollegojen tukena. My name is Paleface, I'm a Finnish rapper and poet and I stand with my Belarusian colleagues. I am Laura Lindstedt. I am an author and I stand with my colleagues of Belarus. Olen Laura Lindstedt, olen kirjailija ja seison valkovenäläisten kollegoitteni rinnalla. Olen Juha Itkonen, suomalainen kirjailija ja journalisti. Seison valkovenäläisten kollegoitteni rinnalla. Olen Helena Sinervo, kirjailija, runoilija Suomesta, Helsingistä. Tuen valkovenäläisiä kollegoitani. Olen Katriina Honkanen, suomalainen musiikin ja teatterin tekijä. Ja tällä videolla haluan osoittaa tukeni valkovenäläisille kirjailijoille ja toimittajille, jotka ovat uskaltaneet nousta Lukashenkan väkivaltakoneistoa vastaan puolustamaan sananvapautta. Sananvapaus on perustavaa laatua oleva ihmisoikeus. Olen Juha Jokela, näytelmäkirjailija ja seison valkovenäläisten kollegojeni rinnalla. I am Juha Jokela, a playwright, and I stand by my colleagues in Belarus. My name is Veera Tyhtilä. I'm a Finnish playwright. I support my colleagues in Belarus. Minä olen Veera Tyhtilä, näytelmäkirjailija. Minä tuen valkovenäläisiä kollegoitani.